Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjens. Tuli Leo Vegasille testailemaan vähän meikä uutta green screenia. Mä tuossa hiukan väänsin settingejä ja kattelin tuossa, että miltä näyttää naama. Ei ainakaan näkynyt testissä mitään häiriöitä. Testaan nyt vielä ihan kunnolla pelin kanssa. Eli Royal Family. Tämä olisi uniikki Leo Vegasilta, tai pitäisi olla missään muualla, jos mä oikein ymmärsin. Tullut viime kuussa, missasin sen, niin coveroisin nyt sitten. Tässä on haikautta medium varianssin peli. No ei se huonosti lähtenyt. 75 sentin panos ja raaka depo. Slottitesti pyörii. Yggdrasilin peli. RTP pitäisi olla siinä teoreettisessa 96. Siellä päin jälleen. Huh. Ei saatu frisbinä. Voihan köyhyys. Vilde tuli nurkkaa sitäkin enemmän. Mennä tossa juuri auto. No, 4 €. Ei mitään ihmeellistä tähän mennessä. Mitä aina kilvet täällä on? Kerää ominaisuusesineitä. Mitäs niitä kerätään? Keräisin, jos osaisin. Mikäs tää juttu on? Poistaa yhden matalan voiton symbolin ilmaiskierrosten aikana. Matalan voiton symboli. Eli tarkoittaa varmaan näitä korttisymboleja. Pikku voittoi napsu, mutta ei tarpeeksi tiuhaa. Oho, no siinä oli hahmoja. Mun mielestä pelit on usein vähän selkeämpi, jos niitä ei suomenneta. Koska nää käännökset on usein vähän tommosia tönkön puoleisiin. Vähän määvin. Termistö on tuttu kuitenkin englanniksi, niin ei jaksa ruveta pelleilemään. Sieltä tuli taas joku. Sitten voi tulla 8 frisbin, niin toivotaan, että se tulee. Kaikkein kuppasi mahdollinen. Neljä ja puoli euroa. Niin. Sydänrivit. Tonne kun olisi tullut yksi lisää.
Ihan tämmönen rento satupeli. Toisin kuin useimmissa muissa satupeleissä, niin tässä ei ainakaan se armottoman rasittavia musiikkeja. Ja se oli se Hooks Legends. Mä muista keneltä se tuli. Ja hyvä kapteerin kukkupeli. Siinä oli niin kammottavat musiikit, että vaikka mä voitin siinä, niin mua rupesi ärsyttää se ihan sairaasti. Sitten täällä mulla videokin se on alkupäässä. Niiltä ajoilta, kun mulla oli vielä kökkö audio. Mä tässä mietin, että mä varmaan menen hankkimaan itselleni paremman netin. Saa upload speedi ylöspäin. Ja sen jälkeen mä pystyisin rupeamaan striimaamaan, jos porukka haluaa nähdä. Kiinnostaa tietää, tykkäättekö te katsoa pelistriimejä. Mennään varmaan suunnilleen samaa henkeä kuin mitä nämä mun slottitestivideot. Mä nappaan jonkun peli pyörimään ja ihmiset voi tulla ihmettelemään ja kommentoimaan sitten sinne suoraan chattiin. 3 euroa sieltä. Se olisi olemaan hauska. Sitten mä mietin, että vois pistää jotain arvontoja. Sieltä tulisi jotain pieni kräänsäpalkintoja tai lahjakortteja. Ei mitään nyt 1000 euroja arvoisia, mutta tämä on kiva. Sitä aina julkaistaisi voittaja vaikka viikon päästä seuraavassa videossa. Voisi olla hauska touhua. Saa sitäkin vähän juttu seuraa, ei tarvitsisi keksi päästä aina kommentteja. Joo, jos kiinnostus löytyy, niin antakaa kuulua. Olisi hyvä saada ainakin sellainen kourallinen katsoji ensimmäisen striimin. Ei masenna. Kyllä videota ainakin jokunen sata aina jaksaa vilkuilla. Kiitos kaikille, jotka jaksaa pitää seuraa. Olen yllättynyt, että näinkin suosittu. 300 siitä. No niin, paras mahdollinen rahapalkinto. Yhdeksän jälkeen. Ei huono. Freespinit olisi kyllä kivempi. Vaeltaja on kyllä ihan hyvä määrä tässä pelissä. Voitolle. Jos sama meno jatkuu, niin ehkä. Tyhjä kiekka. Äänestä näkee arvonkin. Pieniä eroja kaikissa. Mä tykkään tosta ominaisuudesta, että voi klikata symboliin. Sit näkee, et kuinka arvokas se on. Mut ja ne vähän sovinistiset. Kuningas on arvokkaampi kuin kuningatar. Täytyy varmaan lähettää julkisen sanan neuvosto jokin näköinen kirjelmä. Leo Vegas polkee meidän oikeuksia. Noi, frisbeenit. Loistavaa.
siitä hiukan. Ja ne jää vielä seisomaan sinne. Tää on hyvä. Kuusikin. Ja riittää muutama. Toi vois muuttua wildiksi. Kiitos. Noniin, sinne wildi. Saa täys rivi. Me. Kaikki vaihdeksi. Ei yhtäkään. Pari vielä. Ja hyvin et stikyyny. Noniin. Sieltä lisää frisbeenä. Oho, sieltä voi itseasiassa tulee hyvin. Pidetään keskimmäisessä. Yksi wildin lisää. No se on ehkä heikoin mahdollinen. Aika tylsä. Noniin, sinä tarvitset wildit. Nää kun sais wildeksi ja noin kuninkaat säilys. Paljon tulee. 14 tekee. Mitäs täällä tapahtuu? Ei mitään sen kumempaa. Päästi 70. Nostetaan panosta. Ja toi säilyy tossa. Toi on kieno. Vai pitääkö se saada 2 tuommoista, että se ei aktivoitu? Mä en huomannut yhtään kattoa. Katosko se yksi korttisymbolista mihinkään? Prinssi. Prince Harry. Oho, no siinä kun olisi ollut kuningattaret. Ai ai. Saa mun lempari, kun on ruutu täynnä jotain yhtä symbolia. Sit se eka rivi blokkaa ne kaikki. Seuraa sieltä. 76. Nyt kun päästäis vielä Featureen vähän isomaan panokseen, menis suunnilleen yhtä hyvin. Saattais päästä Leo Vegaselt hiukan rikkaampan uloskin. Raaka deponi saa rahaa tulos halutessa. Tässä on ne parisadan euron raja. Pitää joku raja olla, muuten ei tule koskaan otettu ulos. Ainakaan mulla. Yes! Saati frisbee. Huikeet. Noniin. Sit vaan törkeä kasa stikivailee tonne. Ei ainuttakaan. No, yksi ensi jonnekin. Noni, kaikki vaileeks tästä.
Tästä ei tuu voittoja. Ei vaikka mitä kävis. Ai ai. Huono tuuri. No, se tulee väkisin jotain. Nää kun muuttuis wildeiksi. €11 siinä. No. No niin, nyt tarvittais tänne wildeen, niin saattais joku voitto. Ei tuuria. €15. Aika mälsä. Voitto sekin. Noin frisbeeneihin näyttää silleen tässä pelissä pääsemä. Ei oo niin vaikeet kuin jossain. Northern Skies. Siitä tulee tyhjää kiekka. Mm-hmm. Se meni just piiloon. Oi! Taas frisbee. No ne tähän riittää. Toivottavasti menee Stigivaldi paremmin tällä kertaa. Sinne yksi. On pakko saada tähän, et saada voitto. Kaikki tuonne peräpäin. Ne. Ei taas näytä menevän hyvin. Taitaa tulla huonoin tähän mennessä. Ellei nyt tuo jotain taikuuksia. No niin, keskimmäinen aina. Yksi vaille lisää. Come on. Mistä nyt jonnekin tonne? Ei nyt jumala. Aivan toivotonta. Mistä toi muuttuu vaeliksi? Laittaa oikein onneksi olkoon. Nyt oli kyllä tommosta. Täytyy lähettää palautetta. Ois ollut toisinpäin ne vaeltit, ois ollut kaikki tällä puolella, niin... Sitten ois tuli ihan hyvin. Mm-hmm.
Ei ole noita esineet näkynyt. Tuo yksi vaan. Ei niitä haluta jakaa. Tyhjäily. Joku on nyt kyllä vääntänyt jotain vipua sen. Lakkas antamasta. Kuningatar vippas sen parin kerroksen verran. Ei ollut vaildi enää linjaa. Noniin, nyt se etsit. Facebook laulaa taustalla. Toivottavasti ei kuulu kovaa läpi. Ei voi mitään sille, että on niin helvetin suosittu. Kohta on melkein pakko nostaa panosta. Menee niin huonosti. Tuommoisia kämäsiä pikkuhittejä nyt vaan viime aikoina tarjolla. Sama meno jatkuu. Pistäis vähän isommalla panoksen loppu, jos saatais korjattu. Pitää ottaa vähän isompaa riskiä, sit kun menee huonosti. Joskus saa comebackin. Nyt ei kyllä näytä osuva. Noniin, viimeinen 2 euron kiekka. Katoaa kuin paukku. Siihen löi. 8 senttiä jäljellä. Minimipanos 10. No, tämmönen on joka tapauksessa Royal Family. Ja Leo Vegas puskee välein näitä omia uniikkeja slotteja. Jotkut muut kasinot tekee samaa. Mielestäni Mr. Green oli toinen ja
näitä oli joita. Tää nyt oli ihan hyvä oloinen uniikki peli. Mä tykkäsin fiiliksestä. Ei nyt tullut rahaa ulos, mutta jos olisi kotiuttanut siinä kun oli voitolla, niin olisi joku 30 voinut tienata. Ei päästy mun henkilökohtaisen rajaan, niin ei sitten nostetakaan. Mutta tästä sai varmaan ihan hyvän kuvan, että millainen peli kyseessä. Päästiin Featureen 3 vai 4 kertaa tämän session aikana. Ja hieno hittejäkin. Toivottavasti oli viihdyttävä seurata. Kertokaa mulle, jos te haluatte nähdä striimaamista jatkossa. Kiinnostaa tietää ihmisten mielipiteet kyseisestä aktiviteetista. Hyvää päivää jatkot kaikille ja moro moro!